Liput saapuvat. Asento. Huomio. Katse oikeaan. Ai! Katse eteen. Ai! Lepo. Otamme vastaan Suomen lipun. Asento. Huomio. Katse oikeaan. Ai! Katse eteen. Ai! Lepo. Laskemme 3 seppelettä. Ensimmäisenä lasketaan jääkäripataljona 27 perineyhdistyksen seppele. Toisena Mannerheimin ristin ritarien säätiön seppele. Kolmantena Panssariprikaatin Hollolan kunnan, Koski, HL Sotaveteraanit ryn sekä Panssarikillan yhteisseppele. Seppeleen laskut päättyvät soittokunnan soittamaan Oi kallis Suomen maa. Asento! Huomio! Katse oikeaan! Ai! Jääkäreiden tekojen muistoa kunnioittaen Jääkäripataljona 27 perineyhdistys ry. Ritari Ruben Laakoksen muistoa kunnioittaen Mannerheim ristin ritarien säätiö.
Jääkärikenraalimajuri Ruben Laakuksen muistoa kunnioittaen. Panssariprikaati Hollolan kunta, Koski HL, sotaveteraanit ja panssarikirja. Katse eteen! Ain! Lepo! Liput poistuvat. Senttu! Huomio! Katse oikeaan! Ai! Katse eteen! Ai! Lepo! Ja muut. Kutsuvieras.
Kenraali Laakuksen maallinen taival päättyi päivälleen 65 vuotta sitten. Viime sodissamme maineeseen noussut Ernst Ruben Laakus syntyi Hämeenkoskella, oli panssarikenraali, jääkäri ja Mannerheimin ristin ritari. Edellä mainituilla teemoilla jatkamme ohjelmaa puheella. Juhlapuheen tulee pitämään panssariprikaatin komentaja eversti Juhana Skytt. Herra eversti, ole hyvä. Arvoisat sotiemme veteraanit, hyvä juhlayleisö. Näin ensimmäisen Mannerheim-ristin ritarin, kenraalimajori Ernst Ruben Laakuksen muistojuhlassa minulla on suuri kunnia tuoda esiin joitain asioita tuosta kunnioitettavasta henkilöstä ja hänen palveluksestaan isänmaan eteen. Panssariprikaatin komentajana minulle suotakoon se etuoikeus, että tarkastelen hänen mittavaa elämäntyötään erityisesti panssarijoukkojen näkökulmasta. Ernst Ruben Laakus syntyi 12.10.1896 Hämeenläänin Koskella, siis nykyisellä Hämeenkoskella. Ne vanhempansa olivat metsänhoitaja, filosofiamaisteri Alexander Laakus ja Emma Pelmo. Merkittävä etappi Laakuksen uralla ja elämässä oli jääkärikoulutus Saksassa. 18-vuotias Ruben jätti opintonsa kesken ja seurasi isoveljään Ulofia Saksaan lokakuussa 1915. Laakus sisäisti jääkärikoulutuksessa preussilaisen sotilaskurin ja tuli myöhemmin tunnetuksi pikkutarkasta, täsmällisestä toiminnasta. Luutnantiksi ylennetty Ruben Laakus tuli jääkärien pääjoukon mukana Vaasaan 25. helmikuuta 1918. Hän osallistui muun muassa Tampereen ja Kuokkalan taisteluihin. Sodan jälkeen Laakus jäi puolustusvoimien palvelukseen ja toimi erilaisissa tehtävissä vuodesta 1936 alkaen huoltopataljoonan sittemmin huoltorykmentin komentaja. Vaikka jääkäreillä oli suuri vaikutus, ei Laakus korostanut arvoaan käyttämällä sotilasarvonsa edessä jääkärititteli. Talvisodassa Ruben Laakus palveli Kannaksen armeijan esikunnassa huolto-osaston päällikkönä. Helmikuussa 1940 hän toimi myös jonkin aikaa toisen armeijakunnan esikuntapäällikkö. Sodan päätyttyä Laakus ylennettiin everstiksi ja hän palveli maavoimien esikunnassa huolto-osaston päällikkönä, mutta elokuussa 1940 hänet komennettiin polkupyöräprikaatin komentajaksi Mikkeliin. Sitten Laakus sai johtonsa myös Kuopioon sijoitetun jääkäriprikaatin ja molemmat yhdistettiin uudeksi jääkäriprikaatiksi. Jatkosodan sytyttyä kesäkuussa 1941 Laakuksen joukot menestyivät erinomaisesti. Hän oli hyvin hyökkäyshenkinen ja uskoi, että hyökkäyksen pitää liikkua. Toimiessaan tilapäisesti 5. divisioonan komentajana hän johti hyökkäystä Laatokan pohjoisrannalla aina Tuulosjoelle asti. Tämän sotamenestyksen ansiosta Ruben Laakus nimitettiin ylipäällikkö Mannerheimin päätöksellä 22. heinäkuuta 1941 ensimmäiseksi Mannerheim-ristin ritariksi. Palattuaan jääkäriprikaatin komentajaksi hän johti yhdellä jalkaväkirykmentillä ja panssaripatalilla vahvistetun osasto Laakuksen hyökkäystä Petroskoihin saakka. Kenraalimajoriksi hänet ylennettiin 30.1941. Laakuksen kokemus ja huollon sekä Karjalan tiestön tuntemus tukivat hänen menestystään divisioonan komentajana hyökkäysvaiheessa. Mutta varmasti vähintään yhtä tärkeä menestystekijä oli hänen määrätietoinen ja uuttera otteensa joukon kouluttamisessa. Asemasodankaan aikana panssaridivisioonassa ei sorruttu ajanviettoon ja puhdetöihin, vaan komentajan johdolla jatkettiin ankaraa koulutusta.
Sirkus Laakusta. Tiukasta kurista huolimatta Laakuksen alaisuuteen pyrittiin ja sinne kuuluminen nähtiin kunniana. Puhuttiinkin Laakuksen miehistä. Panssarikenraali oli vaativa, päättäväinen ja pikkutarkka, mutta ehdottoman oikeudenmukainen. Suvun aatelisvaakunan allekirjoitettu Vigile Lapore valppaasti työtä tehden kuvaakin hyvin Laakuksen näkemystä ja toimia komentaa. Edellä mainittujen lisäksi haluan nostaa esille Laakuksen kyvyn oppia muilta. Tämähän monesti meille suomalaisille, varsinkin sotilaille, on varsin haastavaa. Laakus kuitenkin pystyi kehittämään ja muuttamaan taisteluajatustaan ja tapaansa. Ennen vuotta 1941 Ruben Laakus tunnettiin sivusta ja selustahyökkäysten kannattajana, mutta keväällä 1941 hän perehtyi huolellisesti saksalaisten panssarijoukkojen taistelutapaan kiertäessään useita varuskuntia ja harjoituskenttiä Saksassa yhdessä everstluotti Sven Björkmanin ja ratsumestari Yrjö Luntisen kanssa. On harmi, että tuosta käynnistä ei ole jäänyt sotakiireistä johtuen kertomusta taltioon, mutta vaikutukset näkyivät Laakuksen toimissa. Suoraviivainen ja nopea toiminta johti menestykseen. Katkelma Laakuksen hyökkäysperiaatteista on edelleen nykypäivänäkin silkkaa, rautaista asiaa. Vihollisen aloittaessa torjuntatulensa hyökkäysryhmitykseen oli sotureidemme siirryttävä äkkiä. Tulitukiosien oli syöksyttävä paikoilleen nopeasti. Pioneerien aloitettava vihollissulutteiden raivaaminen. Ja tulituki sekä epäsuora tuli oli keskitettävä viipymättä ja tarkasti tärkeimpiin maaleihin. Hyökkäyksen käynnistäminen oli perustuttava komentoihin. Sen jälkeen jääkäreiden oli porauduttava vihollisasemiin suoraan suunnassa, ja mitä tehtiinkin, se oli tehtävä kaikin voimin. Laakuksen komentaman panssaridivisioonan opit ja taidot punnittiin kovissa paikoissa kesä-heinäkuussa 1944. Divisioona ei Laakuksen vaatimuksesta huolimatta voitu tai uskallettu heittää kootusti taisteluun Kuuterselassa, vaan ylijohto säästi reservejä. Voima ei aivan riittänyt katkaisemaan neuvostohyökkäyskiilaa, vaikka jääkärit ja rynnäkkötykkimiehet urheasti taistelivat. Talissa ja Vuosalmella divisioonan vastahyökkäyksen vaikutus oli sotatoimiin ratkaisevan tärkeä. Torjuntavoittoon kyettiin. Äärimmäisissä oloissa panssaridivisioona oli täyttänyt tehtävänsä. Jatkosodan päätyttyä kenraali Laakus panssarijoukkoineen osallistui vielä saksalaisia vastaan käytyyn Lapin sotaan ryhmä Laakuksen komentoon. Panssaridivisioona lakkautettiin joulukuun alussa ja sodan jälkeen kenraalimaari Ruben Laakus toimi toisen divisioonan komentajana Turussa. Kertomusten mukaan kenraalimaari Laakus ei viihtynyt sodan jälkeisen Suomen puolustusvoimissa, jossa isänmaallista henkeä ei ollut niin sopivaa aina näyttää ja yhteiskunnassa upseerina ammatin arvostus oli alamaissa. Laakus sanoikin eroa tasavallan presidentiltä 1944-46 toimineelta Marsakka Mannerheimilta, joka kuitenkin kieltäytyi sitä myöntämästä. Eron Laakus sai 50-vuotiaana vasta vuonna 1947, jolloin hänellä oli myös siviilitoimet ja ammatti odottamassa. Siviilitehtävissä Laakus toimi lohjalaisten teollisuusyritysten perustaman asuntotuotantoyhtiön Lohjan Sato Oyn toimitusjohtajana ja perusti myös Vähäojamolle kauppapuutarhan, jossa erikoistuttiin leikkokukkien viljelyyn. Lohjalla Laakus oli 1950-luvulla näkyvä ja arvostettu henkilö. Hän osallistui myös aktiivisesti reserviläisten ja veteraanien toimintaan. Kenraalin terveys heikkeni, sotavuosien rasitukset vaativat veronsa ja hän kuoli 62-vuotiaana 15.7.1959. Hänet haudattiin sukuhautaan Helsingin Hietaniemen hautaus. Aiemmin kuvattu Laakuksen perintö operatiiviselle, niin kevyille, mutta etenkin panssaroiduille joukoillemme on erittäin merkittävä ja edelleenkin toimintaamme suuresti vaikuttava. Laakuksen opit koulutuksen merkityksestä ja hyökkäyksen toteutuksesta sekä kaikkeen toimeen liittyvästä päättäväisyydestä
ja määrätietoisuudesta ovat edelleen yli 80 vuotta kansakuntamme kohtalohetkistä yhtä ajankohtaisia ja huomioon otettavia kuin aiemmin. Hyvät kuulijat, haluan päättää puheeni akateemikko Paavo Ravilan sanoihin, joka kirjoitti 75 vuotta sitten menehtyneen Laakoksen muistokirjoitukseen seuraavat sanat, jotka summaavat konkreettisesti muistot panssarikenraalista. Harvoin on kukaan esimies saanut alaistensa taholta sellaista kunnioitusta ja ihailua kuin oma kenraalimme. Olemme ylpeitä siitä, että tiedämme hänen jäävän sotahistoriamme lehdille maineikkaana suurten tekojen miehenä. Hän oli meidän silmissämme ennen kaikkea sotilas, peloton, vaativa ja tinkimätön. Hänen johdollaan suomalainen sotilas, joka pikemminkin on ollut sitkeän ja taipumattoman puolustuksen sankari, osoittautuu myös kykenevänsä salaman nopeaan iskuvalmiiseen aktiiviseen toimintaan. Hän on jättänyt meille ikään kuin testamenttinaan elämäntyönsä ja muistonsa, joiden velvoittama voima elää edelleen. Kiitos herra eversti. Jääkäripataljoona 27 perinneyhdistyksen tervehdyksen esittää Kanta-Hämeen osaston puheenjohtaja everstiluutnantti Ari Parkkola. Herra everstiluutnantti, ole hyvä. Arvoisat kuulijat, on mukavaa nähdä teitä näin paljon täällä paikalla tänään tässä maanpuolustusjuhlassa. Jääkäripatalo 27 perinneyhdistyksen tarkoituksena on ylläpitää niitä ihanteita, jotka johtivat kuninkaallisen preussin jääkäripatalon 27 perustamiseen, sekä vaalia ja ylläpitää tämän patalon muistoa ja jääkärien henkistä perintöä. Pääyhdistyksen hallituksen puheenjohtaja prikaatikenraali Vesa Valtonen lähettää terveisensä tähän maanpuolustusjuhlaan. Hän oli estynyt osallistumista tapahtumaan. Kanta-Hämeen osasto mielellään edustaa alueensa perinneyhdistystä. Ruben Laakus kuului Saksassa koulutettuihin jääkäreihin. Ensimmäiset Saksassa sotilaskoulutusta saaneet suomalaiset ilmoittautuvat Saksan Rockstetten Lager harjoitusalueella helmikuun 25. päivä 1915. Tällä niin sanottulla Pfadfinder-kurssille, johon kirjattiin osallistuiksi yhteensä 189 suomalaista, värväytyy myös Rubenin isoveli Olof Laakus. Elokuun lopulla 1915 Saksan keisari hyväksyi perustettavaksi suomalaisen jääkäripataljonan. Tämä tarkoitti suuren värväyksen alkamista Suomessa. Jääkäriksi värvättyjen poistuminen Suomesta oli jo vaarallista. Ruben Laakus halusi seurata isoveljensä jälkeä. Hän astui Saksassa Lockstetten Lagerin portista lokakuun 10. päivä 1915. Hänen 19-vuotis syntymäpäivänsä oli 2 päivää myöhemmin. Ruben kuului suuren värväyksen alkupään lähtiöihin. Hän meni Kemin etapin kautta Ruotsiin Haaparantaan vesitse. Matka yli Perämeren tehtiin vuotavalla purjeveneellä jäätävässä säässä. Tämä vene oli lyhyen aikaa käytössä ennen kuin värvärit saivat hankittua moottoriveneen. Rubenin jääkäriaika ei poikennut keskivertojääkäristä. Hän oli pienikokoinen ja vielä rakenteeltaan hento, joten hän sai tehdä tosissaan töitä kovassa koulutuksessa. Laakus ylennettiin Hilfsgruppenführeriksi tammikuussa 1916, joka vastaa lähinnä korpraalia. Jääkäripatalo 27 vahvuudella 1264 jääkäriä lähti itärintamalle kesällä 1916. Molemmat Laakukset lähtivät ensimmäisen komppanian mukana. Ruben osastui Missejoen, Riialahden ja Aajoen taisteluihin. Aajoen taistelut vuoden 1917 alkupuolella olivat viimeinen rintamatehtävä ensimmäiselle komppanialle, joka siirtyi Liibauhun, nykyisin Liepajaan, varuskuntapalvelukseen. Muu pataljoni seurasi perästä runsaan kuukauden myöhemmin.
Liipaussa molemmat laakukset siirtyivät perustettua ensimmäiseen konekiväärikomppaniaan. Liipaussa Ruben sai johtajakoulutuksen, kuten kaikki muutkin jääkärit. Gruppeführeriksi Ruben nimettiin syyskuussa 1917. Ruben Laakus vannoi sotilasvallan Suomen lailliselle hallitukselle Liipaussa helmikuun 13. päivä 1918. Kaikki Suomeen lähtevät jääkärit saivat suomalaisen sotilasarvonsa ja Ruben Laakuksesta tuli luutnantti. Hän saapui pääjoukon mukana Vaasan avustuslaivalla 850 muun jääkärin kanssa tasan 3 vuotta siitä, kun koulutus Saksassa oli alkanut, eli 25. päivä helmikuuta 1918. Seuraavana päivänä lakkautettu jääkäripataljoo 27 oli viimeisen kerran paraatissa Vaasan torilla jääkärien esittäytyessä uudelle ylipäällikölle, kenraali Mannerheimille ja paikalla olleille suomalaisille. Vapaussodassa Ruben Laakus taisi toisen jääkärirykmentin esikunnassa toimijan adjutanttina vastaten operaatioiden suunnittelusta. Jääkärin uhkarohkea yritys lopulta onnistui. Lähtiessään Saksaan koulutukseen kukaan heistä ei tiennyt, miten tuli käymään. Lähtiessään heistä tuli maan pettureita ja oli täysin mahdollista, että paluu kotimaan ei olisi enää koskaan mahdollista. Venäjään kuuluvassa Suomessa jääkäreitä odotti kuolemantuomio tai vähintään pitkä vankeusrangaistus. Hyvät kuulijat, jääkärit mahdollistivat Suomen itsenäisyyden. Jääkärikenraali majuri Ruben Laakus oli yksi jääkäreistä. Kiitos. Kiitos herra everstiluutnantti. Mannerheim Ristin ritarien säätiön tervehdyspuheen tulee pitämään säätiön toimitusjohtaja everstiluutnantti Pekka Kouvinen. Herra everstiluutnantti, ole hyvä. Ylipäällikkö on nimittänyt ensimmäisenä Suomen armeijassa Mannerheim Ristin ritariksi eversti Ernst Ruben Laakuksen tunnustukseksi hänen henkilökohtaisesta urheudestaan ja suuriin tuloksiin johtaneista sotatoimistaan. Eversti Laakus ja hänen joukkonsa ovat kovin taisteluin askel askeleelta vapauttaneet huomattavan osan Laatokan Karjalaa. Näin kuului 22. päivä heinäkuuta 1942 annettu virallinen tiedotus. Tämä uutinen levisi kulovalkean tavoin. Ensin Lahden radioasema kertoi ensimmäisestä ritarista ja kunniamerkin saajasta 24. päivä 7. Ja sanomalehdet seuraavana päivänä. Tieto tälläkin alueella kulki kylästä kylään ja suusta suuhun. Laakus oli palauttanut Laatokan Karjalan sen oikeille omistajille. Jo aikalaiset palvelustolverit ja tulevat ritariveljet arvioivat ensimmäisen ritarin ansioita seuraavilla tavoilla. Velvollisuuden tuntoinen, vaativa, tarvittaessa järkkymättömän tiukka, silti aina oikeudenmukainen upseeri ja esimies kaikissa olosuhteissa. Näin kuvaili ritarilentäjä eversti Joppe Karhonen seuratessaan Laakusta tuolta yläilmoista. Toinenkin ritariveli, tuolloin Laakuksen alainen, myöhemmin kenraalimajuri Jouko Hynninen on todennut: Ruben todella hallitsi sotataidon. Itse taistelun johto pysyi tiukasti aina hänen omissa käsissään. Laakus arvasi hyvissä ajoin vihollisen vastatoimet ja ryhtyi eliminoimaan niitä jo etukäteen. Laakuksen parhaita upseerihyveitä oli koulutuksen ja kurin ylläpitäminen. Sota-aikanakin
hän jatkuvasti piti harjoituksia. Reilun miehen sääntöjä Laagus ei unohtanut. Hän ymmärsi ylivoimaiset vastustukset ja levonkin tarpeen, mutta huolimattomuutta ja leväperäisyyttä tai taisteluhengen puutetta hän ei hyväksynyt koskaan, totesi siis Jouko Hynninen. Kolmaskin ritariveli, aikoinaan alainen, myöhemmin myös kenraali Albert Puroma, piti Laagusta taistelukenttien lahjakkuutena, sodan herrasmiehenä. Hänen käskynsä ja ohjeensa olivat aina niin nasevia, että ne oli helppo toteuttaa ilman sekaannusta. Laagus tiesi, mitä tahtoi, sanoi Puroma. Pieninkään epävarmuus ei saanut sijaa, vaan jokainen käsky oli rautaisen kova ja ehdoton, ettei tinkimisen varaa alaisilla ollut. Mutta kun vihollisen vastatoimet aiheuttivat muutoksia, niin Laagus nopeasti käsitti uuden tilanteen ja joustavasti muutti omat aiemmat käskynsä sellaisiksi, että voitiin pelastaa, mikä pelastettavissa oli. Laagus toimi ennen sotia opettajana kadettikoulussa. Monet kadetit pitivät hänen opetustapojaan ja kuria enemmän kuin preussilaisilla. Mutta totesivat pian sodan alettua, että Laagus loi meihin kadetteihin tinkimättömän taistelutahdon ja sotilaisuuden hengen. Saimme hänen opetuksessaan jotain sellaista, mitä ilman emme olisi selvinneet taistelujen kuumuudessa. Äsken kuultiin juhlapuhe ja Saksan jääkäreiden tervehdys. Laagushan oli siis, kuten todettiin, myös jääkäri. Prikaatin komentaja sanoi, että ei ole aikalaisten kirjoja paljon olemassa. Yhden lauseen tuon tässä kuitenkin esille niiltä ajoilta, kun Laagus oli 41 opintomatkalla Saksassa. Panzer voran, die Straße frei für Panzer. Eli panssarit kärkeen, tie vapaaksi panssareille. Näin kuulemma tehdään edelleenkin. Tällä menetelmällä Laagus valtasi myös Aunuksen, ei häntä turhaan Suomen Rommeliksi kutsuttu. Lopuksi en malta lainata myöskään 4. ritaria, kerran säätiötä edustan. Suomen kuuluisin sotakirja lienee Tuntematon sotilas. Siitä on tehty 3 eri elokuvaa. Kirjassa ja 2 ensimmäisessä elokuvassa todetaan aivan lopussa, että näin päättyi maaottelu, suuri ja mahtava Neuvostoliitto ja vastassa pieni ja piskuinen Suomi. Ja edelleen siellä todettiin, että sodan voitti suuri ja mahtava Neuvostoliitto. Ja piskuinen Suomi kiri 2. maalle. Tämän kuultuaan ja nähtyään ritari Pentti Iisalo nousi pystyyn tilaisuudesta läsnäolijoista liippumatta ja sanoi, ei pidä paikkaansa. Ja tämä seuraava, minkä sanon, on lainaus, että älköön Lehtiväki kirjoittako sitä lehteä. Iisalo jatkoi, ryssän tavoite ja maali oli Tornionjoki ja Pohjanlahti. Ja sinnehän ne eivät koskaan päässeet. Ei se voinut voittaa, ellei maaliin päässyt. Suomen tavoite oli itsenäisyyden ja vapauden säilyttäminen. Sen me saimme, eli me voitimme. Kiitos herra Verstiluutnantti. Hollolan kunnan tervehdyksen tulee pitämään Hollolan kunnanvaltuuston puheenjohtaja, kansanedustaja Jari Roivainen. Herra kansanedustaja, olkaa hyvä.
Arvoisat kuulijat, hyvät naiset ja herrat. Hollolan kunnanvaltuuston puheenjohtajana ja pitkään eduskunnan puolustusvaliokunnan pöydässä töitä tehneenä kansanedustajana minulla on ilo ja suuri kunnia päästä esittämään Hollolan kunnan tervehdys sekä päästä yhdessä kanssanne kunnioittamaan kenraalimajuri Ernst Ruben Laakuksen muistoa täällä hänen synnynseudullaan Hämeenkoskella. Puolustusvaliokunnan työssä historian tunnistaminen on äärimmäisen tärkeää, jotta viisaita päätöksiä pystytään myös tulevaisuudessa tekemään. On vääjäämätön tosiasia, että Laakuksen rooli Suomen sotahistoriassa on ollut todella merkittävä. Tämä Laakuksen muistomerkki, joka paljastettiin Peruskallioon liki 50 vuotta sitten, on pysyvä osoitus Laakuksen merkittävästä panoksesta Suomen puolustuksen ja samalla maamme historian hyväksi. Muistomerkki on ennen kaikkea yhteisömme, mutta samalla myös koko Suomen kunnioituksen osoitus yhdelle historiamme suurista sotilasjohtajista. Kenraalimajuri Laakus syntyi 12. lokakuuta 1896 Hämeen lääniin Koskelle. Laakuksen perhe, johon kuuluivat metsänhoitaja ja valtiopäivämies Alexander Gabriel Laakus sekä Emma Matilda Laakus, syntymänimeltään Bellman, asettuivat Koskelle vuonna 1895, johon he olivat edellisvuonna muuttaneet Padasjoelta. He olivat hankkineet omistukseensa Emma Laakuksen isän ja hänen sisartensa aikaisemmin omistaman useista ratsutiloista sekä kruunun ja perintötaloista muodostetun Käikälän kartanoksi kutsutun tilan. Ruben Laakus kävi ensimmäisiä kouluvuosiaan Kosken ensimmäisessä Porvolan kylän maille perustetussa kansakoulussa. Myöhemmin vielä Koskella asuessaan Laakus aloitti käymään Helsingissä Suomen ensimmäistä virallista oppikoulua, Helsingin ruotsalaista yhteiskoulua. Ja Laakuksen perhe muuttikin Helsinkiin vuonna 1911 myytyään jo aikaisemmin pääosan omistamastaan tilasta. Koskelaisten seuraava merkittävä kohtaaminen kenraalimajuri Ruben Laakuksen kanssa tapahtui jatkosodan aikana elokuun 5. päivänä vuonna 1941. Karjalan armeijan hyökkäys kohti Syvärin virtaa oli tilapäisesti pysäytetty sivustauhan vuoksi ja tällöin Laakus astui jälleen esiin. Vain 2 viikkoa aikaisemmin, 22. heinäkuuta, hänet oli nimitetty ensimmäiseksi 2. luokan Mannerheimin ristiritariksi. Heti tämän jälkeen perustettiin osasto Laakus, joka muodostui ensimmäisestä jääkäriprikaatista panssaripataljoonineen sekä osastoon liitetystä hämäläisten jalkaväkirykmentti 44. Laakus kiersi tuolloin kenraalimajuri Talvelan kanssa tarkastamassa taisteluasemia ja hämäläiseen Ilves-divisioonaan kuuluneet koskelaiset pioneerit olivat rakentamassa polkusiltaa Tuulosjoen yli. Mistä miehet ovat kotoisin, Laakus kysyi. Koskelta, herra eversti, kuului vastaus. Siellähän minäkin olen syntynyt, totesi Laakus. Tämä kohtaaminen juurtuikin koskelaisten pioneerien mieleen varsin hyvin ja se onkin jäänyt pysyvästi elämään Kosken historiaan. Noin 30 vuotta myöhemmin sotaveteraaneina miehillä syntyi saunanlauteella ajatus muistomerkin rakentamisesta koskelaiseen Kallio-Seinämään, sen tien varrelle ja siihen maisemaan, jota Laakus oli lapsuudessaan ja nuoruudessaan kulkenut. Loppu onkin historiaa. Hyvät kuulijat, tänään seisomme täällä Ruben Laakuksen muistomerkin äärellä, emme ainoastaan kunnioittaaksemme kenraali Laakuksen muistoa, vaan ennen kaikkea juhlistaaksemme yhteisömme perintöä, sen vahvuutta ja yhtenäisyyttä. Haluaisinkin vielä lopuksi kiittää jokaista paikallaolijaa läsnäolostanne ja siitä, että olette tulleet kunnioittamaan suurta suomalaista sankariamme. Muisto Laakuksesta elää
jokaisen suomalaisen, mutta ennen kaikkea jokaisen koskelaisen sydämessä. Ja tämä muistomerkki pitää huolen siitä, että muisto hänestä tulee myös tuleville sukupolville jäämään. Kiitos herra kansanedustaja. Kun äskeisessä puheenvuorossa tuli esille, niin täällä Peurajoen rannalla kallioon kiinnitetty muistomerkki on 50 vuotta olemassaolollaan kunnioittanut kenraali Laakuksen, sotiemme veteraanien ja veteraanisukupolven työtä ja uhrauksia. Tänään meillä on kunnia osaksi muistomerkkiä paljastaa Laakuksen ja muistomerkin historiaa sisältävä muistotaulu. Taulun paljastuspuheen tulee pitämään Panssarikirjan hallituksen puheenjohtaja Reijo Järvinen. Taulun paljastamisessa häntä avustavat Koskiseuran hallituksen puheenjohtaja Kari Kaivola ja Koski HL Sotaveteraani ry:n edustajana Pasi Vainio. Paljastusvaihe päättyy soittokunnan soittamaan hämäläisten laulu. Herra Killan puheenjohtaja, ole hyvä. Avustajat, olkaa hyvä. Arvoisa juhlayleisö, Panssarikilta on äärimmäisen iloinen ja onnellinen saadessaan paljastaa jääkärikenraali Ruben Laakuksen muistomerkille hänen merkitystään valoittavan muistotaulun. Panssarikilta kiittää myös kaikkia tahoja, jotka olette positiivisella tavalla edistäneet tämän tilaisuuden onnistumista. Tässä yhteydessä haluan välittää myös kenraali Ari Puheloisen tervehdyksen juhlaan. Hän on estynyt osallistumasta, mutta viestinsä pohjalta hän on vahvasti hengessä mukana. Lainaan hänen viestissään esille tuomia muistikuvia 50 vuoden takaa. Lainaus alkaa. Olin vuonna 1974 luutnanttina tuon Laakuksen muistomerkin paljastustilaisuudessa lippuvartiossa luutnantti Hannu Arkonsuon kanssa. Panssarivaunupataljoonan lipunkantajana tilaisuudessa oli Leo Haapala. Oltiin sadetakeissa, kun sataa tihutti vettä. GAS 69 maastohenkilöautolla köröteltiin Parolannummelta Hämeenkoskelle ja takaisin. Lainaus päättyy. Hyvä juhlayleisö, kenraali Puheloisen viesti kertoo vahvasta merkityksestä ja vahvoista muistikuvista, joita vielä puolen vuosisadan jälkeenkin hän liittää tähän muistomerkkiin ja sen paljastamiseen. Meille, joille jääkärikenraali Laakus ja hänen ansionsa ovat selkeitä, ei tarvitse hänen rooliaan osana itsenäisen Suomen vaiheita korostaa. Pian paljastettavan muistotaulun perimmäinen tarkoitus on avata muistomerkillä vieraileville matkaajille Ruben Laakuksen tarinaa, avata muistomerkin symboliikkaa myös tuleville sukupolville. Muistotaulun tehtävänä on auttaa yleisöä hahmottamaan paremmin muistomerkin tarkoitusta ja lisäämään ymmärrystä itsenäisen Suomen vaiheita kohtaan. Muistot säilyvät vain muistelemalla. On siis tarpeen vierailla muistomerkeillä säännöllisesti, vain siten muistot säilyvät elävinä. Ne eivät ole tarpeetonta toistoa, vaan kunnioitusta. Ernst Ruben Laakuksen sanat muistotaulussa. Suomen kansa käsittää isänmaansa itsenäisyyden ja oman vapautensa syväksi oikeudekseen. Älköön tästä maasta koskaan väistykö se henki, joka on valmis puolustamaan tätä oikeutta viimeiseen asti. Iskeköön nämä jääkärikenraalimme sanat muistomerkillä vierailimme mieleen. Arvoisat läsnäolijat, kulukoon muistotaulu vierailijoiden katseista
syventyköön viestin merkitys heille ja vahvistukoon isänmaan rakkaus sekä maanpuolustustahto sanotulla tavalla. Vieköön muistotaulu eteenpäin tätä ylevää tavoitetta. Paljastamme muistotaulu. Varmaankin siellä jo Lahden sotilaskotiyhdistys ja myös hetken päästä museovaunu odottavat teitä. Kiitos.